Tervetuloa tänne Glorian takahuoneeseen. Mulla on täällä vieraana Krisse Salminen. Moi. Moi. Mä Krisse mietin eilen, kun mä mietin, että mitä mä sulta kysyn. Mitä tapahtuu? Ei, kun mä katsoin vaan, miten tää on. Sä oot tosi hyvänäköinen. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Ja. Niin, mutta mä mietin, että mitä mä sulta kysyn, niin mä tajusin, että sä oot nähnyt mun ensimmäisen keikan ja mä oon nähnyt sun ensimmäisen keikan. Niin, taitaa olla. Joo. Mitä sä muistat sun ekasta keikasta? Joo, mä muistan. Jännitti ihan hirveästi, mutta kuitenkin silleen kivasti jännitti, että mä halusin mennä sinne, että mä en halunnut perua sitä. Mm. Ja sitten mä muistan, että mä jotenkin siinä jännityksessä koko ajan hiplasin hiuksia, hiplasin vaatteita ja olin jotenkin tosi tämmöinen. Niin sitten mä huomasin, että niitä niinku nauratti se, ne pelkät ne eleet siinä. Että tavallaan joo, niitä rupesi heti jotenkin naurattamaan. Ja ehkä ihan se eka juttu jo nauratti. Muistatko niin sen? Että mä niinku rentoudun siinä. Sori. Varmaan joku aika sama juttu kuin vieläkin on. Mutta oliko se silleen, että sä siellä tajusit, että se mitä sä teet kropalla, niin sä tajusit siinä lavalla, että sä et ollut ajatellut, että se naurattaa, vaan sä tajusit, että tää naurattaa ihmisiä? Joo, kyllä varmaan jollain lailla niin kuin tajusin siinä, että tämähän on niin kuin, että mä tajusin, että mä ehkä jollain lailla osaan olla koominen. Joo. Niin kuin hapitukseltani. Okei. Okay. Et siinä niin kuin nauratti, että mä huomasin, että ne jutut ei tarvi niin kuin joka lause niin naurattaa, että ne eleetkin nauratti. Okei. Okay. Siinä. Ja sit tuliko se yllätyksenä sulle? No tuli se varmaan. Joo. Ja se tuli yllätyksenä, että mä uskalsin mennä sinne. No mistä se tuli se, että miksi sä teit sen? Tai miksi sä yleensä menit tekemään stand-upia? No mä menin sellaiselle kurssille, kun yksi mun ystävä houkutteli sinne. Joo. Ja siellä oli ihan kiva olla. Ja sielläkin tavallaan tehtiin siellä kurssilla niille muille semmoinen 5 minuutin juttu niin lopuksi. Ja siinä mä jättäydyin viimeiseksi. Ja sanoin, että eihän sinne niin kuin ole pakko mennä, jos ei halua. Ja ei ollutkaan, mutta sitten mä kuitenkin menin, kun muutkin meni. Niin siellä mä tavallaan tajusin, että kyllä mä vähän niin kuin nautinkin siitä 5 minuutista. Ehkä ainakin minuutin. Joo. Mutta sitten mä näin Andreen keikan siinä niin kuin sen kurssin jälkeen syksyllä. Ja sitten mä ajattelin, että kyllä mä ehkä voisin kanssa mennä tonne. Okei. Okay. Mites sä oot tehnyt tosi paljon telkkaria. Aika nopeasti sen jälkeen sä sait niin kuin huomiota paljon. Niin. Koska sä olit tosi nopeasti tosi hyvä. Ainakin mun, mun näkökulma oli tää. Sä oot kumminkin jatkanut stand-upia siinä sivussa koko ajan, kun sä oot tehnyt TV:tä. Mikä vetää niin kuin uudestaan stand-upin pari? No onhan se nyt ihan eri kuitenkin se stand-up, kun hörhöttää jossain ohjelmissa. Saatko siitä enemmän? Siitä saa enemmän. Siinä on tavallaan, niin kuin, että aina joka kerta jännittää. Ja? Joka kerta mä hoen, että apua ja miksi mä oon tullut tänne. Ja? Ja on niin kuin semmoinen, niin kuin, joka kerta mä oon vähän myös oksettaa. Joka kerta? Joo. Vieläkin? Joo, joo. On kyllä joka kerta, en mä ikinä mene silleen, että no tää on ihan tämmönen vaan. No onko se jännitys yhtään vähentynyt? On vähentynyt ja se tulee ihan viime hetkessä. Joo, niin se ei tule enää sille viikkoa ennen. Ei, että jos on vaikka 6 se esitys, niin ehkä niinku 5 aikaa tulee se paniikki. Joo, joo. Joo, että mä en niinku koko päivää jännitä. Mä niinku lykkään sen siihen. Ja sitten joka kerta sitten kun on siinä, niin tuleekin semmonen niinku helpotus. Ja sen jälkeen on aina, että ei vitsi, ihanaa mitä mä selviydyin tosta. Joo. Nyt sen takia sitä varmaan tekee, koska sen on aika kivaa, että on semmonen homma. Missä niin saa elää, kato monta tunnetta. Ja siinä sen paniikin, ja sen kauhun, ja sen helpotuksen, ja onnen. Siinä saa aika turvallisen sen adrenaliinipiikin. Niin. Joo, ja onhan se nyt ihan mahtavaa, jos sanoo jonkun jutun ja ihmiset nauraa. Joo, joo. Ja se tosi mahtavaa. Mites tänä? Mitä sä teet tuolla? Teetkö sä samoja juttuja kuin silloin? Millä taulut tää eka keikka? Mä teen varmaan samoja juttuja 2001, hyvin pitkälti. Jännittääkö sua nyt paljon? Eihän kelloa, kato vielä paljon, niin ei. Okei. Okay. Mä alan jännittää sitten. Hyvä. Siinä vähän ennen. Kiitos. Kiitos.